Hyvä podcastin kuulia! Tämä podcast on syntynyt rakkaudesta oppimiseen ja uteliaisuuteen maailmaa kohtaan. On niin paljon kiinnostavia asioita, joita voidaan yhdessä tutkia. Tiede voi avata meille oven maailmankaikkeuden salaisuuksiin. Historia antaa meille mahdollisuuden oppia menneisyydestä ja ilmiöt ympärillämme herättävät kysymyksiä, joihin etsitään vastauksia. Tämä on mitä tulisi tietää. Nyt on saatu tässä mm, viimeinen vuosi johtuen ehkä maailmankin tilanteesta olla Suomessa pienessä semmoisessa energiakriisi pelossa. Ja niin kauan kuin minä muistan, sähköntuotannon keskusteluja ja lapsuudesta niin asti, niin on ollut jossain määrin sellainen mm, verhottu peikko, nimeltään ydinvoima. Koska, tuota, kaikkihan meistä tavallaan jos oikein järjellä, mun mielestä ajattelen ja tajuaa, että sen mahdollisuudet on ihan, ihan niin kuin mahtavat ja, ja, totta kai myös semmoinen niin kuin sanoo, että siinä se on se ratkaisu tähän niin kuin meidän maapallon säilymiseen ja siihen, että mitä sitä energiaa mahdollisesti kaikille voidaan tuottaa sillä että ei pallo tuhoudu, mutta sitten on se toinen puoli, joka vastustaa syystä tai toisesta. Niin minähän päätin, että otetaan nyt hieman enemmän selvää aiheesta nimeltä ydinvoima. Ja ja tuota, asiantuntijaksi on tällä kertaa ilmoittautunut Annina Alasaari. Tervetuloa, mitä tulisi tietää podcastiin. Kiitos paljon, tosi kiva olla mukana. Sinä tuota, Energiateollisuus ry, näinkö se meni? Ja kerro tarkemmin, mitä sinä siellä teet ja mitä teidän taho tekee? Joo, eli Energiateollisuus ry on järjestö, edunvalvontajärjestö, joka edustaa yrityksiä sähkö-, kaukolämpö- ja kaasualoilla. Ja mun vastuualueisiin kuuluu ydinvoima ja tuulivoima ja erityisesti niihin liittyvä lainsäädäntö ja politiikka. Minkälaista viidakkoa se on? Kuulostaa jotenkin tälleen maalikolle, että no, politiikka ja energia ja ydinvoima, niin aika haastavalta yhtälöltä. Täytyy sanoa, että kyllä se on pitänyt kiireisenä, että mä oon nyt ollut tässä tehtävässä pari vuotta. Eli tota, just silloin, kun energiakriisi on ollut käynnissä, että on kyllä riittänyt vauhtia. Aikaisemmin mä olin tuolla meidän Brysselin toimistolla EU-asioiden parissa, ja siellä Brysselissähän erityisesti ydinvoima uhututtaa paljon ja, ja jakaa jäsenmaita. Niin minkälainen se ilmapiiri, eroako se eurooppalainen ilmapiiri tai, tai nyt sitten Brysselillinen ilmapiiri suomalaisesta ilmapiiristä ja ydinvoimakeskustelusta? Millä tavalla? Kyllä se jonkun verran... Eroa, että Suomessahan ydinvoiman suosio on ollut jatkuvasti kasvussa, eli me mitataan aina vuosittain ydinvoima-asenteita energiateollisuus rynä, ja tuota, nythän tänä vuonna ydinvoiman suosio on huipussaan, eli vastaajista 68 prosenttia suhtautuu ydinvoimaan täysin myönteisesti tai pääpiirteissään myönteisesti ja kielteisesti sitten vain 6 prosenttia vastaajista. Sitten siinä välillä on myös niin kun, sellaiset vastaajat, jotka suhtautuu osittain kielteisesti osittain myönteisesti. Mutta tämä käyrä, kun katsoo tätä, niin on noussut jatkuvasti vuosi vuodelta tämä suosion käyrä. Eli nyt se on ydinvoimaa suositumpaa kuin koskaan Suomessa. Ja Ruotsissa on samanlaista kehitystä ja Euroopassa muutenkin, että, että siellä kansalaisten ja keskuudessa ydinvoiman suosio on kasvussa. Mutta sitten eu ja on myös jäsenmaita, jotka näkee, jotka ei näe ydinvoimaa sitten osana sitä omaa ilmastoratkaisuaan. Esimerkiksi Saksa on tämmöinen maa. Mutta sitten taas on todella suuri määrä ja jatkuvasti kasvamäärä jäsenmaita, jotka näkee ydinvoimalla keskeisen roolin. Siellä on tietysti Suomi, Ruotsi, Ranska. Sitten myöskin äh, Hollanti esimerkiksi on nyt, on nyt liittynyt tähän ydinvoimaan myönteisesti suhtautuvien maiden joukkoon. Ja sitten myös sellaiset maat, joissa ei vielä ole ydinvoimaa. Esimerkiksi Puola ja Viro katsoo, katsoo sinne, että olisiko siellä sitten ratkaisua tähän heidän ilmastotoimiinsa. Mikä siinä sitten on se, joka jarruttaa? Miksi saksalaisten asenteet on esimerkiksi niin, kuin niin negatiivisia ydinvoimakohtaan? Se on hyvä kysymys. <laughs> varmasti siihen vaikuttaa niin historia ja, ja sitten historiassa erityisesti varmasti ne ydinonnettomuudet, Chernobyl, Fukushima on vaikuttanut niihin asenteisiin. Tuossa näkee myöskin, kun katsoo niitä meidän ydinvoima-asenneselvityksiä, niin että siellä on käyrä ollut silloin laskussa, kun tota, Fukushima, Fukushiman ydinonnettomuus tapahtui. Mutta siitähän ollaan tultu jo paljon eteenpäin. Laitokset on kehittynyt, voidaan keskustella niistä vielä lisää tota, jatkossa, mutta, mutta tota, tilanne on muuttunut aseteiden suhteen monesta syystä teknologisen kehityksen myötä. Sen myötä, että ilmastonmuutoksen torjunta on noussut keskiöön, energiaomavaraisuus on noussut keskiöön. Onko totta myös se, mulle tulee itsellä jotenkin mieleen, että sitten kun nämä, oli nämä Fukushima ja totta kai se meidän kaikki, tai minun lapsuudessa paljon vaikuttanut Tsernobylin onnettomuus myös, niin tuota, sitten kun niitä katsoo taaksepäin ja uhri lukuja esimerkiksi, minkälaista ne sitten aiheutti, niin ne on aika kärpäsen kakka, niin kuin sanotaan siihen, mitä sitten joku hiili tai muu aiheuttaa saasteiden kautta. Että onko tässä käynyt myös niin, että kun on saatu etäisyyttä, niin sitten osataan hieman myös tutkia sen ensijärkytyksen jälkeen, että mikä se, minkälainen se kokonaiskuva on, ja nyt se kallistuu siihen suuntaan, että ydinvoima onkin turvallisempaa. Kyllä, eli silloin Tjernobylissä äh, se reaktorin rakenne oli se onnettomuuden pääasiallinen syy. Ja se oli siis semmoinen reaktori, että silloin kun lämpötila nousee, niin se reaktorin eho lähtee kasvamaan, mikä puolestaan nostaa sitä lämpötilaa edelleen, eli, eli tulee tämmöinen itseään ruokkiva kierre. Ja, ja sitten taas tämmöiset tavanomaiset paine- ja kiehutusvesireaktorit, mitä on tällä hetkellä käytössä, niin toimii juuri päinvastaisella tavalla, eli se lämpötilan nousu hillitsee sitä tehtihon kasvua. Ja jos lämpötila nousee riittävän korkeaksi, niin silloin se reaktori sammuu. Eli tämmöinen luontainen ominaisuus, näissä nykyreaktoreissa sulkee pois sen merkittävimmän Tchernobylin äh, onnettomuuden taustalla olleen syyn. Ja sen takia arvioidaan, että tällaista on, että vastaavaa onnettomuusketjua ei näissä reaktorityypeissä pidetä mahdollisena. Ja sitten myöskin sen onnettomuuden jälkeen on tullut paljon päivityksiä ää, ja parannuksia lait laitoksiin, jotka sitten myöskin parantaa tätä turvallisuutta. Sitten taas Fukushimassa se on se voimakas maanjäristys, joka katkaisi sieltä voimalaitokselta ne sähköverkkoon kulkevat sähkölinjat. Ja sen vuoksi se sähkön siirrettiin varageneraattoreihin. Mutta sitten kun se voimakas tsunami iski myöhemmin, niin se tuhasi myös ne varageneraattorit. Ja siihen, siitä johtui tämä tää tilanne. Mutta nykyään monissa rektoreissa on passiivisia turvallisuusominaisuuksia, ja se tarkoittaa, että reaktorin hätäjäähdytysjärjestelmät perustuu veden luonnolliseen kiertoon ja silloin ei tarvitse sähköä jäähdytykseen. Eli tämmöisiä parannuksia on tullut huomattavasti. Ja niin kuin totesit, esimerkiksi tässä Fukushimassa ne, ne, uhrit tietysti tuli paljon tästä maanjäristyksestä ja tsunamista johtuen. Mutta totta kai ydinturvallisuus on todella tärkeää ja, ja Suomessa meillä on onneksi säteilyturvallisuuskeskus joka huolehtii siitä, että että ydinvoimalat on Suomessa turvallisia, valvoo niitä ja on, on maailman tasolla ihan huippuviranomainen huolehtimaan tästä, eli, eli Suomessa tilanne on hyvä. Ennen kuin mennään pidemmälle ja syvemmälle, niin tämmöinen toinen maalikon kysymys, että mikä siinä sitten on, että voimalan rakentaminen kestää ihan liian kauan ja silti tuntuu, että niitä on silloin tällöin tuossa koko ajan katkolla, kun on ongelmaa. Oma ajatukseni siitä on se, että just tämä turvallisuuspuoli, että ilmeisesti onko se vaan niin, että kun pienikin vika on, niin se reaktio on niin iso, että on pakko vaan lyödä hommat säppiin varmuuden vuoksi. Itse asiassa Suomessa on aika hyvät käyttökertoimet ydinvoimaloilla. Aha. Eli tota, se käyttökerroin on siis se prosenttiluku, joka kertoo siitä, että kuinka jollakin tarkasteltavana olevassa ajanjaksona tuotetun energian äh, osuus on siitä täy täydentehon tuotannosta eli siis kuinka paljon tuotetaan verrattuna siihen täyteen tehoon. Ja tämä käyttökerroin on Suomessa on ollut ihan maailmanluokan huipputasoa. Mä luulen, että ehkä se tunne siitä, että siellä on nyt ollut niin kun, keskeytyksiä, liittyy siihen Olkiluoto kolmosen koekäyttöön. Eli senhän aikana ihan normaalia, että sitten tulee testata erilaisia asioita ja sitten sen mukaan sit, tota, tehdään tarvittavia muutoksia ennen kuin se laitos tulee sitten kunnolla käyttöön. Et ehkä siihen se, se voi olla sellainen, mikä tota, luo tuommoisen mielikuvan, mutta kokonaisuudessaan ne käyttökertoimet Suomessa on tosi hyviä. Niin ja varmaan se, että kun sähköhinnat on nyt heittelee niin paljon, että tuota sit se pelko siitä, että heti kun menee vähän poikki, niin se näkyy omassa kukkarossa sitten isommin välittömästi kuin aikana, jolloin sähkö oli melkein, puoli, ainakin puoli ilmasta. Joo, mutta tuohon täytyy sanoa, että meillä on siinä mielessä hyvä tilanne, että nythän meillä kun on, Tota, Olkiluoto kolmannen tullut verkkoon. Ja myöskin sitten tuulivoimaa tulee vauhdilla lisää. Myöskin aurinkovoima kiinnostaa, että siellä on nyt viimeisen vuoden aikana ilmoitettu uusista hankkeista. Ja, niin, sit mitä enemmän meillä on tätä omaa puhdasta sähkön tuotantoa, sen energiaomavaraisempia me ollaan. Ja sen myötä myöskin sit se vaikuttaa hintoihin ja, ja parantaa sitten sitä tilannetta myös hintojen suhteen kokonaisuudessaan. Että ehkä semmoinen niin kun, ää, välillä, nythän meillä on jo todella puhdas sähköjärjestelmä Suomessa. Meillä on jo yli 90 prosenttia meidän sähkön tuotannosta hiilidioksidineutraalia, eli ydinvoimaa ja uusiutuvaa. Ja tulevaisuudessa tarvitaan vielä lisää sähköä. Ja usein just mietitään sitä, että mihin sitä sähköä tarvitaan, nyt kun aletaan olla jo energiaomavaraisia. Mutta meidän pitäisi vielä huolehtia muiden sektoreiden päästövähennyksistä, eli just teollisuuden päästövähennykset, siellä teollisuuden prosessien, ää, niissä käytetään paljon tällä hetkellä vielä fossiilisia, niiden fossiilisten polttoaineiden korvaaminen puhtaalla energialla on tärkeää. Sitten myös lämmityksen päästövähennykset, siinä ydinenergialla on myös hyviä mahdollisuuksia. Ja sitten tietysti myös liikenne ja siellä toteutettavat päästövähennykset. Eli näillä niin sähköllä korvataan näitä fossiilisia polttoaineita myös muilla sektoreilla et ole sen tekniikan puolen ihminen, mutta osaatko, osaat varmasti, kun olet itse jotenkin joutunut sisäistämään sen, että mitä siinä ydinvoimassa tapahtuu? Miten me sitä energiaa sitä saadaan? Eli siellä on fissioreaktio tai fissioreaktori, ydinreaktori, joka tuottaa lämpöä energiaa energialähteenä käyttävän uraamin, uraanin atomiytimen haljetessa. Ja ne atomiytimet hajoaa neutronien törmäyksestä. Ja tällöin vapautuu lisää neutroneita, jotka hajoaa hajottaa sit lisää niitä atomiytimiä ja sitten syntyy tämmöinen ketjureaktio. Eli siitä se syntyy se energia. Ja sitten se lämpö kiehuttaa sitä reaktoripaineastiassa olevan, äh, olevaa vettä höyryksi ja sitten se höyry pyörittää turbiinia ja sen aksille kytketty generaattori sitten tuottaa sitä sähköä. Onkohan Eli ei, kun niin on... mietin, että, tässä, että onkohan tässäkin se asia, miksi tämä on ollut aikanaan varsinkin sellainen niin kuin pelottava asia, on se, että kun eihän tuota <laughs> nyt ihan, ei tuo kuulu meidän tavalliseen ihmisen ymmärrysmahdollisuuksiin silti nämä atomiasiat ja mitä neutroneita nyt siellä meneekään, niin varmasti, koska ihminenhän tunnetusti pelkää se sellaisia asioita, mitä ei itse pysty oikein hyvin ymmärtämään. Mm, kyllä se varmasti, että semmoinen avoin tiedonvälitys ja keskustelu ja... Asioista tiedottaminen on varmasti tosi tärkeää tässä, että se lisää sitä ymmärrystä ja usein se ymmärrys lisää sitten sitä niin kuin luottamusta myöskin. Hmm. No sitten siellä on sitä uraania, siihen päästiin, niin tota, mistä sitä tulee ja kuinka turvallista ainetta se on, miten se, niin kuin se sehän on niin kuin se polttoaine siellä, eikö Kyllä, eli uraania on ihan globaali luonnonvara, eli sitä saa. Ympäri maailmaa. Se ei ole mitenkään erityisen harvinainen. Sitä saa esimerkiksi Kanadasta, Australiasta. Periaatteessa merivenestäkin voi saada u uraania. Ja se tosiaan siitä tuotetaan sitten tämmöisen polttoaineketjun läpi, sitten se polttoaine näihin ydinvoimalaitoksiin. Se polttoaine ei ole radioaktiivista tai säteilevää siinä kohtaa, kun se tuodaan sinne laitokselle, mutta sitten kun sitä on käytetty, niin sen jälkeen se on radioaktiivista ja siitä tulee huolehtia. Eli on tämmöisiä tota, välivarastoja, joissa jäähdytetään se polttoaine ja sen jälkeen loppusijoitetaan. Eli Suomessahan on ratkaisu tähän loppusijoitukseen, eli tuonne Olkiluodon saarelle, Onkaloon, Posivan ratkaisuun on sitten tarkoitus sijoittaa tämänhetkisten suomalaisten ydinreaktoroiden ää, ydinjäte. Ja onko ja se niin, nyt niin ajateltu ihan, että se on lopullinen paikka sille, kauanko se siellä voi olla? Voiko se olla siellä kunnes ha hamaan <tätätä> Se voi olla siellä hamaan Eli se sijoitetaan sinne peruskallioon 400 metrin syvyyteen. Ää, se kapseloidaan ennen sitä. Siinä on monta tällaista ää, erilaista ratkaisua, joilla huolehditaan siitä, että sieltä ei pääse vapautumaan mitään. Näitä kutsutaan vapautumisesteeksi. Ja vaikka yksi niistä, niin kun, jos siellä tulisi jotain ongelmia, niin sitten ne muut on siellä sit turvaamassa. Eli se on, se on tarkkaan mietitty ja se kestää siellä jääkaudet. Niin justi, ja sitten me ollaan ilmeisen turvassa, kun meillä on niin vakaa kallio täällä, eikö näin? Kyllä. Meillä on hyvä peruskallio. Erikoista erikoistilanteessa. Mä oon tässä, kun seurannut nyt tämän podcastinkin muodossa ja ollut kiinnostunut tämmöisestä kaikista tiedeasioista nyt tässä pieni ikäni, niin ollut myös sitä mieltä tässä, että ei en nyt varmaan ihan monia kymmeniä vuosia tarvimme mennä eteenpäin, kun tällekin keksitään joku kierrätystarkoitus vielä, jossa saadaan se radioaktiivisuus pois ja se ties, mitä siitä saadaan vielä aikaan, että varmaan tämmöinenkin pyrkimys on, että tästä vaiheesta päästäisiin kokonaan jossain vaiheessa No siis on olemassa, tai siis on kehitteillä tämmöisiä neljännen sukupolven reaktoreita, joissa sitten päästä syödyntämään sitä polttoainetta sitten kierrossa, hmm. että, että, syntyisi vähemmän sitä ydinjätettä. Että semmoisia ratkaisuja on myös kehitteillä. Se, mikä meitä tietenkin aina kiinnostaa, nyt puhuttiinkin tuosta turvallisuudesta ja se, mutta onko näissä turvallisuuksissa nyt sitten niin kuin eroa? Mennään siihen tavallaan, että ketkä noita rakentaa, noita ydinvoimaloita, minkälaiset standardit varmaan on valvomat tahot tietenkin, jotka käy valvomassa. Mutta onko se niin kuin, nyt tulee aika monta kysymystä, mutta onko se niin kuin valtion omalla vastuulla valvoa omat ydinvoimalansa? Kun tässä nyt tietenkin vieläkin se Tsernobyl esimerkiksi nostaa tässä päätään tähän keskusteluun, niin tota, onko, se, onko joku kansainvälinen, onko se atomienergiajärjestö? mikä se on, liittyykö se tähän mitenkään, käykö se vahtimassa, että kaikki tehdään niin kuin pitää? Joo, siis eli kansainvälisesti on International Atomic Energy Agency, joka, joka niin kuin kansainvälisellä tasolla äh, va valvoo, mutta sitten on niin kuin tietysti EU-tasolla on euratom sopimus ja siinä sovittu yhdessä, miten sitten ydinenergiaa hyödynnetään ja siihen liittyvää sääntelyä. Mutta kyllä Suomessa säteilyturvakeskustuk on keskeisessä no. roolissa ja heillä on todella vahva osaaminen ja, ja tieto siitä, että, että miten miten niitä ydinturvallisuuteen turvallisuuteen liittyviä asioita tulee hoitaa. Tietysti meillä on myös kovaa ydinvoimaosaamista ylipäätänsä Suomessa myös yrityksissä. Eli tosiaan TVOlla, teollisuuden voimalla, jo jolla on Olkiluodon, Olkiluodon reaktorit ja sitten myöskin Fortumilla, jolla on sitten taas nuo Lovisan reaktorit. Niin kyllä se vaatii todella paljon osaamista, jotta tällaista ydinvoimalaitosta voi, voi pyörittää ja rakentaa tämä nyt vähän poukkoilee, mutta mikä siinä meni siinä uusimmassa Olkiluodossa niin kuin ottaen pieleen, että kun pistää internettiin, että maailman kalleimmat rakennukset, niin se on siellä top, onko se toisiksi maailman kallein rakennus, eli jopa kallein? Sanotaan, että ylipäätänsä ydinvoimalaitosten rakentamisessa olisi tärkeää se sarjavalmisteisuus. Eli että pystyttäisiin valmistamaan useampia samanlaisia laitoksia kerralla, Esimerkiksi tuulivoimassa tämä sarjavalmisteisuus on tuonut sit paljon kustannushyötyjä, ja se tuo myöskin arjataulun hyötyjä. Eli sen, sen mahdollistaminen olisi tärkeää. Ja siinä erityisesti se kansainvälinen yhteistyö, eli että esimerkiksi Euroopassa pystyttäisiin tekemään yhteistyötä näiden laitosten tuossa viranomaishyväksynnässä. Nyt esimerkiksi Stukilla ja sitten Ranskan ja Tsekkien ydinturvallisuusviranomaisilla. On tämmöinen yhteinen projekti käynnissä, jossa he katsoo, miten NUVARD, eli EDF on tämmöinen NUVARD-SMR-reaktori, äh, pienreaktori, niin miten sen äh, luvitus etenisi ja, ja harmonisoidaan sitä, että miten näitä ydinvoimalaitoksia, äh, miten niiden viranomais hyväksynnästä huolehditaan. Se on yksi. Ja sitten näissä pienreaktoreissa on myöskin se, että, ja varmaan niin voisi olla isommissakin laitoksissa, niin yksi tekijä myös se, että että saataisiin modulaarisesti tuotettua niitä laitoksia. Eli että tehtaassa pystytään luomaan moduuleja, jotka sitten kootaan siellä aikan päällä, ja siitä tulisi myöskin niitä kustannus- ja hyötyjä. Niin justiinsa, eli tämmöinen Henry Fordin keksimä. <laughs> <laughs> Ei nyt ihan liukuhinalta, mutta, mutta kuitenkin. Puhuit tuosta pienydinvoimaloista, niin mitäs me niistä osattaisiin kertoa? Tämmöisistä, en ole minä ennen vielä kuullut kauhean paljon puhuttavan, niin tota, mikä se ei. niiden tulevaisuus on ja mitä se, mitä se niinku tarkoittaa verrattuna normaaliin ydinvoimalla? No just ehkä just toi modulaarisuus on se tärkeä okay. asia siinä Joo. ja sarjavalmisteisuus. Niitä kutsutaan pienydinvoimaloiksi, mutta se koko vaihtelee aika paljon, että, että ei, yleensä puhutaan, että jos se sähköteho on alle 300 Mikaattia, niin silloin on kyseessä pienreaktori. Mutta sitten on myöskin semmoisia konsepteja, joissa on mennään vähän yli sen 300 ja, ja nekin yleensä menee siihen pienreaktorin määritelmään. Se koko ei ole se niinku, tärkein asia, vaan se modulaarisuus, ja just se, että, että saadaan sarjan valmisteisesti ja tehtaassa niinku, valmistettua niitä, niitä osia, jotka sitten kootaan paikan päällä. Sitten näitä usein yhdistää tämmöiset passiiviset turvallisuusjärjestelmät. Juuri esimerkiksi, äh, mitä mainitsinkin tuossa, että äh, jos reaktorissa tulisi jotain ongelmia, niin ne hätäjähdytysjärjestelmät ei tarvitse sähköä, sähkön syöttöä, vaan ihan luonnollisen kierron myötä saadaan se reaktori jäähdytettyä. Et se on kanssa niissä useissa laitoskonsepteissa mukana. Mm. Ja tietysti sitten... Kaikenlaiset uudet käyttötarkoitukset, eli nyt sähköähän voidaan tuottaa nykyisilläkin ydinvoimaloilla, mutta nyt näissä pienydinvoimaloissa olisi myös mahdollisuuksia lämmöntuotantoon. Eli esimerkiksi kaukolämmön lähteenä voitaisiin käyttää tulevaisuudessa. Ollaanko me menossa siihen suuntaan, että joskus vuonna 2150 niin joka kaupungissa on pieni ydinvoimala tai jopa kenties vaikka kaupungin osassa tai taloyhtiön talon päädyssä joku pieni laite. <coughs> ei, ei ehkä ihan, en ainakaan itse näe ihan tuollaista hienon tuota, mahdollisena, että kyllä se ydinenergia on kuitenkin tosi, se vaatii paljon osaamista, täytyy tuntea hyvin ydinturvallisuuteen liittyvät kysymykset, eli se on kuitenkin loppuperäissä ydinenergiaa ja, ja sitä ei voi ihan kuka tahansa operoida, että täytyy olla sitten se tarvittava osaaminen siihen, että, että en nyt ehkä ihan joka torppaa vielä laittaisi. koulutuksella, että lähtisi ydinvoimalaan hoitaa. <coughs> Joo, en vielä. Tämä no, tuli lähinnä mieleen siitä, kun jossain sotaa uutisoinnissa on nähnyt, että näillä amerikkalaisilla on jotakin kannettavia, kannettavia tämän alan laitteita. mutta nyt suunnilleen ihan selkärepun okay. mutta autolla liikkuvia, millä pystytään sitten jotain tekemään. En tiedä, kuinka urbaania legenda ne on, mutta yleensä näillä on ollut taipumus sitten jossain vaiheessa paljastua tosiasioiksi, että mitä, ne, mitä he sinne on sitten kehittäneet. Niin, no sukellusveneissähän pienreaktoreita on ollut Joo. aikaisemmin, että niissä. Ja sitten on mietitty, että voisiko jossain niin kuin, telakoilla olla esimerkiksi myöskin pien, pienydinvoimaloita, että olisiko siinä sitten hyötyjä. Mutta kyllä näkisin itse, että, että kyllä se aika paljon vaatii, että tämmöisen ydinvoimalan voi rakentaa ja sitä operoida, joten... Ja Stukhan Suomessa sitten säätelee sitä loppupeleissä, että minkälaisia voimaloita Suomeen voi ydinturvallisuuden näkökulmasta tulla ja minne, mitkä on sitten oikeat niin kun sijaintipaikat niille, mihin niitä voi sijoittaa. No näistä vähän tässä nyt näitä mahdollisuuksia on summailtu, mutta mitkä sä kokisit, että on sitten ne isoimmat haasteet, mitä ydinvoima tulee kohtaan tulevaisuudessa? No kyllä toi sarjavalmisteisuuden mahdollistaminen. Mm. Se on varmasti se, että siinä tarvitaan sitä yhteistyötä kansainvälisesti, jotta sitten pystytään ö, mahdollisimman hyvin rakentamaan samanlaisia laitoksia ympäri Eurooppaa. Et, et Semmoista koordinaatiota siinä tarvitaan näiden ydinturvallisuusviranomaisten välillä. Joo, eli tässä nyt. Tämä sarjavalmisteisuus on selvästi se niin sanottu kuuma peruna tässä, koska tavallaan kaikki, kaikki palaa siihen. Mutta suunta on ilmeisesti oikea, koska jos käydät näyttää ylöspäin, että ihmiset alkaa olla enemmän ydinvoiman puolella, ja se tarkoittaa sitten sitä, että sehän rupeaa jossain vaiheessa päättäjiäkin enemmän kiinnostaa. Joo, ja kyllä selkeästi kiinnostaa nytkin, että nythän on toi COP28-ilmastokokous ollut käynnissä, ja sen yhteydessä yli 20 maan... Tuota, johtajat ilmoitti tavoitteekseen kolminkertaistaa ydinvoimakapasiteetti vuoteen 2050 mennessä. Eli kyllä löytyy kovia tavoitteitakin Joo. jo nyt maista. Oletko muuten huomannut, että tuo Tsernobyl, mikä tuossa nousi, niin onko selvästi eroa siinä, että onko sukupolvi Tsernobyl-aikaista vai sen jälkeistä, kun puhutaan suhtautumisesta ydinvoimaan? Kyllä se on näkynyt noissa meidän ydinvoima-asennekyselyissä, että että nuoremmilla on yleensä myönteisempi suhtautuminen ydinvoimaan. Mm. Että kyllä se siinä näkyy, ja, ja tota, tietysti tämäkin on semmoista, että pitää huolehtia siitä, että äh, ydinturvallisuudesta tietenkin, mutta sitten myöskin tiedon välittämisestä ja siitä, että keskustellaan avoimesti ja, ja jaetaan tietoa. Mun mielestä tässä on Suomessa aika hyvin onnistuttu, ja se varmaan myöskin näkyy noissa kyselyjen tuloksissa sitten just siinä myönteisessä suhtautumisessa. Onko siinä tiedottamisessa ja siinä tiedon jakamisessa, onko sulla jotain vielä uusia ideoita siihen, miten sitä voisi kehittää, että Sanna leviäisi? No sanotaan, että kyllähän tietysti se, että esimerkiksi tuolla Olkiluoto, Olkiluodon saarella on mahdollista käydä vierailuilla, eli siellä on, siellä on vierailukeskus se varmasti. Se, että viestitään avoimesti ylipäätänsä, Sanoisin, että meillä on aika hyvä pohja jo nyt. Mä voisin myös vinkata ja linkata. Meillä on energiateollisuudella semmoinen hyvä tietää ydinvoimasta esite, missä on myös ihan hyvä paketti näistä perusasioista. Niin tota, just tällaisten materiaalien kautta ja sen, sen tiedon välittämisen kautta. Ja tietysti myös se, että meillä on just itsenäinen vahva ydinturvallisuusviranomainen Stuk, sekin varmasti on tärkeä osa sitä hyväksyttävyyttä. Joka sitten auttaa tässä asiassa mietin vielä, koska mä oon jotenkin, mä tiedä onko se hassua, mutta siinä mielessä, että kun muistat että jollain tavalla se traumatisoitui lapsena siitä Tsernobylin pelosta ja sitten mitä on tullut, niin kasvanut kuitenkin siihen, että ajalta, jolloin en osannut sanoa oikein kantaa ydinvoimasta, nyt sitten vahvasti on sitä mieltä, että siinä niin se tulevaisuus on jos, josko ei jossain muualla. Olisiko se enemmän näin se tulevaisuus, että ydinvoima, se sellainen ideaali tulevaisuus, teidän ja meidän kannalta, että se ydinvoima se pääenergia ja sitten nämä uusiutuvat oli siinä niinku tukemassa, koska ilmeisesti uusiutuvilla luonnonvaroilla sen kokonaiskapasiteetin täyttäminen, niin se on aika työlästä. Mä on... näkisin, että kaikkea tarvitaan, että sekä uusiutuva että ydinvoimaa. Niillähän on vähän erilaiset roolit energiajärjestelmässä siinä mielessä, että, että, nyt perinteisesti ydinvoimalla on tarjottu semmoista perusvoimaa siihen järjestelmään. Ja Ehkä tulevaisuudessa näiden pienreaktoreiden myötä ydinvoimakin voi joustaa enemmän. Että varsinkin jos siellä olisi vaikka sekä sähkön että lämmön tuotantoa, niin sitä voisi sitten säätää. Sittenhän vesivoima on yksi meidän säätövoiman niin kuin, tota, peruspilari Suomessa. Eli vesivoimalla voidaan huolehtia siitä säätövoimasta. Ää, silloin kun ei tuule, niin sitten tuottaa enemmän vesivoimalla. Ja sitten taas tuulivoima. Tulevaisuudessa koko ajan enemmän myös aurinkovoima tarjoaa sitten niitä edullisia tunteja, eli ja niitä semmoisia tunteja, jolloin sitten saadaan paljon sähkön Ja varmaan tulevaisuudessa se kulutus tulee joustamaan jonkun perran, eli tulee automatisoituja ratkaisuja siihen, että saadaan, saadaan kulutettua silloin, kun sitä sähkön on paljon. Um, mutta kyllä mä näkisin, että meidän resilienssin kannalta on hyvä, että meidän energiantuotantojärjestelmä ja sähköntuotantojärjestelmä olisi mahdollisimman monipuolinen. Että sitten nämä tuotantomuodot tukevat toisiaan, niillä on vähän erilaiset roolit ja sitten se kokonaisuus toimii hyvin. Että sitten jos tulisi jotain häiriöitä jonkun niistä suhteen, vaikka jossain toimitusketjussa tai muualla, niin sitten siellä on muutakin niin kuin tukena siinä kohtaa. Hei, puhutaan hieman noista, menenkin hieman ehkä sivua aihetta, mutta tuota noista toimitusketjuista, koska nämä on iso osa ollut mm -hmm. tätä meidän niin kuin, paria edellistä talvea, niin kerrataan hieman se, että siis Suomi saa Ruotsista, tulee sähköä sit sitä välillä, ei tule tarpeeksi, ja joskus sitten sitä, pistetäänkö sitä takaisinkin sinne, siis minkälainen tämä symbioosi ja vuorovaikutus on, ja mitkä maat siinä on niin mukana, ja kenen kanssa me ollaan tässä kimpassa? No Pohjoismaissa erityisesti on vahva yhteinen sähkömarkkina, että Norja, Ruotsi, Viro, tällä akselilla tota, siirtoyhteydet on aika hyvät. Ähm, mutta nythän me aletaan olla energia niin kun, Suomessa, että sit se tuonnin rooli tulee vähenemään tulevaisuudessa, että sitten saadaan, saadaan tota, itse tuotettua. A, se siitä on vielä niinku, paljonko, en tiedä sanoitko jo tässä, mutta paljonko se on tavoitteesta vielä sen omavaraisuuden suhteen, paljonko siitä Kyllä. puuttuu? Oletaan olla aika hyvin siinä, nyt okay. kun onkin kolmonen on käynnissä ja tuulivoima on tullut. Mutta totta kai se on silti tärkeää, että meillä on ne siirtoyhteydet sinne muualle Pohjoismaihin ja sitten myöskin sinne Eurooppaan. Eli tavoitteena on just semmoinen yhteinen eurooppalainen sähkömarkkina. Ja hmm. kyllähän se näkee jo nyt, että, että tota, se markkina on yhteinen siellä on just eri maiden hinta-alueiden tilanne vaikuttaa sitten toisiinsa jo tällä hetkellä. Ö, onko ydinvoima kuinka merkittävä työllistäjä Suomessa? On, on merkittävä ja koko ajan tarvittaisiin lisää osaajia. Eli nyt kun on tullut ilmoituksia näistä uusista hankkeista, joita on suunnitteilla, niin sinne tarvittaisiin kyllä vielä lisää osaajia. Se on kaikkialla meidän energia-alalla kova tarve saada lisää osaajia, sama juttu koskee myös ydinenergiaa. Nythän tota, Fortumilla on käynnissä tämmöinen esiselvitys uusista ydinvoimainvestoinneista sekä pieniin että suuriin laitoksiin. Siinä yhtenä yhteistyökumppanina on Outokumpu, ja hekin harkitsee, että voisiko tämmöisistä pienreaktoreista olla apua heidän teräksen tuotannon päästövähennyksissä, sitten Helsingissä Helen on kiinnostunut öö, pien ydinvoimaloiden mahdollisuuksista kaukalämmön tuotannossa. Samoin tuli hiljattain Kuopion Energialta myös ilmoitus, että siellä katsotaan näitä mahdollisuuksia. Lappeenrannassa on tämmöinen mikroreaktori kehitteillä ja suunnitteilla. Mikä on jos... mikroreaktori? Se on vielä pienempi. Että sit puhutaan niin ei kuin... mahu vieläkään selkäreppuun. Ei ihan, ei ihan, mutta, mutta olikohan tota, se, se, se tuon Ultra Safe Nuclear Corporationin tota, tämmöinen mikroreaktori, mikä sinne olisi sitten Lappeenrantaan tulossa. Että näitä suunnitteilla, niin jotta saataisiin nämä kaikki toteutettua, niin kyllä se vaatii paljon sitä osaamista. Minkälaisella aikataululla näet, että Suomessa sitten seuraava jonkinlainen ydinreaktori on valmiina pystyssä? Olikohan siellä tota, suunnitelmissa 2030 tienoilla saada näitä ensimmäisiä tota, hankkeita käyntiin? Näin muistelen noiden yritysten ilmoittaneen. Ää, Suomessahan on kehitteillä just tämmöinen ihan oma kaukolämpöreaktori Steady Energyllä, joka on alun perin lähtenyt VTTltä liikkeelle. Ja, ja just tota, ainakin Helen ja Kuopion energia on sitä harkitsemassa, ja siellä oli aie sopimuksia tehty, Tee. niin muistelen, että siellä kuuttiin ensimmäisistä reaktoreista 2030 mennessä. Niin kyllä tässä... vauhtia ja... pitää pitää. Joo, ja kun jotenkin nyt kun tulee tämä ensimmäinen ajatus tässä, että no nyt ollaan omavaraisia, että huhu, että tässäkö tämä nyt oli niin sanotusti, että, että mitä niitä nyt enempää rakentaa, mutta kehitys kehittyy koko ajan, ja sitten tosiaan kun siinä vaikka ollaan omavaraisia, niin se ei tarkoita sitä, etteikö sitä voi sitä ja päästöpuolta, niin tehokkuutta kehittää ja päästöpuolta vähentää. Sehän se tässä varmaan on se koko homma modernisointi ja ajanmukaistaminen tavoitteena. Mä, jo, mulla on siis, mä tiedän, että nyt joku siellä kuuntelee ja että mä oon sotkenut nämä jo muistaakseni yhdessä vai kahdessa aikaisemmassa podcastissa jostain syystä nämä kaksi termiä, mutta sitten on tämä, nyt se on se fissioenergia. Se on sitten se, eikö kumminpäin se nyt menee? Fissio on se, mitä meillä nyt on nyt käytössä. Nyt on, Tämä oli kolmas. Mikä siinä on, että se ei mahdu päin? Fissio on nyt käytössä ja sitten fuusiota on se, mitä niin pyritään. Miten se nyt sitten eroaa? Joo, eli siis kun fissiossa ne atomiytimet hajoaa niiden neutronien törmäyksestä ja sitten syntyy tämä ket ketjureaktor... ketjureaktio ja siinä syntyy sitä energiaa. Ja sitten taas fuusiossa se energiatuotanto perustuu kahden atomiytimen yhdistymiseen, eli Siinä se ero. Ja siinä se on nyt ehkä vähän kaukaisempi teknologia, että sitä pitää vielä kehittää. Nyt esimerkiksi Ranskassa on tämmöinen kansainvälinen yhteistyöhankke ITER, International Thermonuclear Experimental Reactor, joka, joka sitten, nähdään, josta kehitetään tätä fuusioenergiaa ja maiden yhteistyönä. Mutta se on sitten vielä vähän pidemmälle tulevaisuuteen, vaikka on käsittely, että Yhdysvalloissakin on useita yrityksiä, jotka työstää myös sitä fuusioenergiaa, että saa nähdä, tulisiko siitäkin tulevaisuudessa. Onko rakkaus? siinä päästy kuitenkin siis semmoiseen, että se, kun se on, muistan, että siitä on puhuttu vuosikausia, että se on siellä jossain ihan hamassa tulevaisuudessa ja se on, tuntuu enemmän niin kuin mutta nyt ilmeisesti on jo, jo lupaavia tuloksia siitä no, olemassa. On siellä, no, Bye. on siellä vielä <laughs> vähän matkaa, <eli> tonta, <laughs> ää, <laughs> nyt ollaan päästy siihen, että fuusio on tuottanut hetken aikaa enemmän energiaa kuin mitä siihen kokeeseen vaadittiin, mikä on Tietysti hmm. hieno askel, mutta vielä kyllä vaaditaan sitten vähän työtä. Jotta niin, että siis se olisi saadaan. kannattavaa sillä kunnolla. Kyllä. Et Suomessa tosiaan tämä ja ylipäätään muutenkin maailmassa tämä fissio on nyt tässä se, millä edetään. Ja onhan se niin, niin, että ilmastonmuutos pitää ilmastonmuutoksen torjuntaan. Tarvitaan niitä ratkaisuja nyt ja sen takia katsotaan just näihin nykyisiin fissioreaktoreihin ja erityisesti kevytvesireaktoreihin. Eli Suomessahan on ää, sekä näitä kiehutusvesireaktoreita että painovesireaktoreita, jotka on molemmat sit kevytvesireaktoreita, eli silloin niissä niin kun se jäähdytyksen ja hidasteen aine on normaali vesi. Ja sitten kun katsoo näitä SMR-ripien ydinvoimaloita, niin myös niissä monet on kevytvesireaktoreita. Eli siellä ollaan, käytetään olemassa olevaa teknologiaa, mutta sitten vaan pienemmässä kaavassa ja, ja modulaarisesti tuotettuna. Eli, eli, sinänsä ne ei ole niinkään uutta teknologiaa, vaan ehkä sitten sen olemassa olevan teknologian hyödyntämistä vähän eri tavalla. Tuossa kun kaikki kehittyy, niin onko näissä sitten näissä vanhoissa ydinvanhoissa, mutta siis meillä käytössä olevissa ydinvoimaloissa, niin onko niissä, pystyykö niitä jotenkin päivittämään? ja jos tulee jotakin uusia innovaatioita, vai onko se niin kuin, että sitten vaan käytetään jotenkin loppuja ja rakennetaan uusia? Kyllähän niitä huoletaan jatkuvasti ja on mahdollista myöskin päivittää. Nythän on tota, nämä käyttäjien pidennykset, semmoinen, semmoinen teema, minkä, minkä kanssa on edetty. Eli Loviisan ydinvoimalaitosten käyttöikää pidennetään sinne 2050 asti. Ja sitten myöskin Olkiluodon ykkös- ja kakkosreaktoreiden osalta harkitaan se käyttäjien pidennystä. Oliko se nyt kymmenellä vuodella, kun sitä tällä hetkellä analysoidaan. Mutta siinä yhteydessä sit tehdään päivityksiä erityisesti, tehdään näitä käyttäjien pidennyksiä. Onko ne käyttäjät, siis ne, mä taas ajattelen, ne, on hyvä, että ajattelee <tuh> ni, ni, tota, luodaan siis käyttöikä, koska lasketaan, että siinä on jotain kuluvaa osaa, joka sitten tiettynä Vuonna on laskettu, että on tullut sen käyttäjän päähän niin yksinkertaistettuna no ja sitten niitä pystytään paikkailemaan ja korjailemaan ja vaihtamaan ja sitten pystytään jatkamaan sitä ikää. Kyllä. Hyvä. Pystytään jatkamaan näin. Tämä tuli selväksi. Joo. No niin. No kyllähän tässä nyt sitten aukeni aika paljon. Me voitaisiin seuraavaksi ruveta siihen tiivistyshommaan, mikä tässä on aina yksi tämmöinen olennainen osa. Mä kuulen siellä sun hiiri sulisee, sä vielä mietit, että mitä sä haluat sanoa. Kerro vaan siis ihan avoimesti mietteitäsi, koska sä, sä, oot sellaisella pallilla, että sun hommas kuuluukin kertoa meille ydinvoimasta. Ja nyt on oot tätä podcast vieraana, niin tuleeko sulla jotain sellaisia mietteitä, mitä haluat vielä, vielä lisäksi nostaa ydinvoimasta meidän tietoon? Mun mielestä me ollaan käyty aika hyvin läpi niitä asioita, mitkä on keskeisiä ydinenergiassa. Et se syy, miksi me tarvitaan sitä, ilmastonmuutoksen torjunta erityisesti, äh, ne päästövähennykset siellä teollisuudessa, lämmityksessä, liikenteessä, niiden toteuttaminen ydinvoimassa hyvänä puolena myöskin sen, niiden matalien päästöjen lisäksi se, että tarvitaan aika vähän pinta-alaa siihen energiatuotantoon suhteutettuna. Ähm, sitten ollaan keskusteltu näistä asenteista. Se, että Suomessa se on nyt suositumpaa koskaan, ja sama näkyy muuallakin Euroopassa. Mutta sitten on myös maita, joissa on päätetty luopua ydinvoimasta. Muutamia maita, jäsenmaita eu EU:ssa esimerkiksi. Ja tämä tuo sitten sitä tietynlaista jakautumista siellä Euro Euroopan pääs päässä EU-lainsäädännössä. Ähm. Maailmanlaajuisesti näyttää nyt siltä, että Ydinvoimainvestoinnit on vauhdissa nyt just tää, että ja tuolla 28 yhteydessä tuli tämä ilmoitus siitä maiden tavoitteesta kolminkertaistaa se ydinenergian kapasiteetti. Ja sitten myöskin se, että on tosi tärkeää huolehtia siitä ydinturvallisuudesta ja meillä onneksi Suomessa on siihen hyvin osaava viranomainen STUK ja paljon muutenkin ydinvoima- ja ydinturvallisuusosaamista eli hyvät lähtökohdat myöskin uusille investoinneille ja näille pienydinvoimaloille, joista kanssa ollaan tänään juteltu. Eli tullaanko me johtopäätöksiä, että voimme ottaa huolettomasti, mutta varoen ja avosydämin, avosylein lisää ydinvoimakin vastaan, jos sitä meille, meille, on tulossa. Kyllä, olen samaa mieltä. No niin. Pääsimme, pääsimme maaliin ja lo, yhteiseen lopputulokseen. Annina, kiitos oikein paljon, että olit meille kertomassa äh, Mahtavaa, että saatiin tästäkin oppia lisää ja, ja, lisätä kenties sitä turvallisuuden tunnetta, mikä, mikä jos tämän asian yhteydessä monesti vielä edelleen puuttuu. Kiitos tosi paljon. Oli kiva olla mukana. Seuraaja ja osallistu Facebookissa, mitä tulisi tietää podcast ja Instassa nimellä MTT -podi.